eli tarvikkeet ihan tekoturkiskangasta. Sitten tietysti sakset, neulaa ja lankaa. Ja sitten mulla on tässä tällaista täytettä. Ja sitten riippuen miten ja mihin sen pompomin haluaa kiinnittää, niin siihen voi ommella esimerkiksi vanhasta avaimenperästä tällaisen osan. Tai siihen voi ommella narua, millä sen saa kiinnitettyä sitten esimerkiksi laukkuun. Tai sen voi ommella suoraan vaikka pipoon. No niin, eli nyt meillä on tää kangas tässä väärinpäin. Ja me käytän tässä apuna nyt tällaista juomalasia. Ja tän halkasia on noin 10 senttiä. Eli sen enempää tätä kangasta ei tähän tarvi. Tää voi toki tehdä ihan vapaallakin kädellä, mut... Ja käytän nyt tätä tässä apuna. Noin. Sitten leikataan tää irti. Ja tässä leikkausvaiheessa, jos haluaa, niin voi olla joku imuri lähettyvillä, koska tästä lähtee aika paljon tätä karvaa. Eli nyt meillä on leikattuna tää ympyrä. Ja mitä isomman siitä pompomista haluaa, niin tietysti sitä isomman ympyrän leikkaa siitä kankaasta. Ja sit ihan neulaa ja lankaa. Normaalisti ehkä ompelisin tän tumman langalla, mutta mä otin nyt vaaleita lankaa, että mä voin tässä samalla selittää, mitä tässä tapahtuu. Eli nyt ommellaan koko tää ympärys sellaista edestakas pistosta. Ja se voi olla aika reilua pistosta. Näette kohta miksi. Eli nyt kun ollaan ommeltu koko tää ympärys tällä reilulla pistoksella, niin nyt kun tätä lankaa käydään vetämään, niin ne ompeleet käy kiristymään ja se alkaa muodostua sitten siihen pallon muotoon. Ja tässä vaiheessa laitetaan sitten vähän tuota täytettä sinne sisälle, että se pysyy pyöreänä. Ja tällä ylimääräisellä langalla ommellaan tää reikä umpeen ja lisätään siihen esimerkiksi avaimenperän rinkula tai jotain toista narua tai ommellaan se suoraan siihen pipoon tai mihin nyt haluaa sitten ikinä ommella. Eli tässä on valmiit lopputulokset. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Nähdään taas seuraavassa videossa.